Moi, mä oon Reinolan Sanni Remaksilta ja me ollaan täällä Sastamalan Roismalassa aivan tuossa isompien markettien kupeessa. Nyt tulisi myyntiin tämmöinen 85-neliöinen rivitalon päätyhuoneisto. Täällä on tosiaan tänne oma pihapiiri ja myös valokatteella sitten osa terassista, jos sade yllättää. Täällä on olohuone ja keittiö on kivasti tälleen samaa tilaa, eli tämmöinen niin sanotusti tupakeittiömallinen. Ja tänne on nyt pari vuotta sitten tehty tämmöinen upea saareke. Ja muutakin pientä pintaremonttia, esimerkiksi kylmäkoneet ja muut on uusittu. Keittiön kalusteet itsessään on sieltä 2000-luvun alkupuolelta. Sähkölämmitys. Sitten täällä on korkea viistokatto täällä olohuoneessa. Ilmalämpöpumppu olisi tänne oiva kaveri kyllä, sillä lämmittäisi nämä isot avarat tilat kyllä hyvin pitkälle. Molemmat makuuhuoneet on tilavat ja niissä on kaappitilaa kumpaisessakin. Toinen makuuhuone löytyy tuosta sisääntulon vierestä. Tuossa puistin edustalla niin siinä on sitten kylmä varasto myös. Ja pesutilat, sauna ja tuo erillinen WC niin on remontoitu 2007. Ja kaikissa tiloissa, missä on laatta lattiaa, niin on myös sitten lattialämmitys. Ja tässä on tosi hauska tässä eteisessä tämmöinen peili ja taso ja vaatekaappi ja kivan näköinen ratkaisu. Ja sitten tänne vessaan, niin täällä on pyykinpesukoneelle paikka, eli sitä ei ole pesuhuoneeseen tarkoitettu. Palvelut on tosiaan tuossa ihan vieressä ja uusi Prismakin on rakenteella tuohon lähistölle, että ei muuta kuin kiireesti sopimaan omaa esittelyaikaa.